No niin, moro moro. Ehtoo hommiksi menee, mutta se on väliin semmoista, kun lapsivapaa-aikaa niin kerkiää harrastaa. Täällä onkin nyt vähän mielenkiintoista operaatio, mäpäs näytän. No niin. Siinä on mulla piirustukset ja ton näköinen kikkaide siitä tarttis tulla. Ja tässä on nyt mulla mallinnustyökaluja. Tos on mulla raaka-ainetta, mistä tarttis ruveta veisteleen, niin kyllä se siitä. Kohta näytetään kaasupilliä, etitty reikien paikat ja tommoset. Niin saadaan sitten tämmönen tasonsäätöanturi takaisin autoon kiinni, kun oli korroosio iskenyt. No joo, täällä ollaan ja mäpäs näytän. Muotoutuu rupee. Reijät on kohdallansa. Siitä tuli vähän tommonen röpölöinen, mutta kukkiihan se perunakin. Käydään katsomaan, mitä täällä tapahtuu. Jaha, rupeeko oleen tyynyn alunen irti? Niin juu. Joo. Kyllä. Pädrisee ilkeet. Kyllä tää tänään tästä vie. Tässä on sitten vielä tän yön seuraava projekti. Ilmatyynyn lautanen, se on vähän huono. Mallis, korvat on poikki. Siitä tehdään sitten, tossa on siihen sitten lähes käypäinen varaosa. Siitä tehdään sitten semmonen.